häpeä. Se kulkee mukana, rajoittaa, kahlitsee ja polttaa joskus kiirastulena sisällä. Häpeä voi olla sukupolvien taakka ja perintö, jota ihminen kantaa usein mukanaan myös ilman omaa syytään. Häpeällä on monet kasvot. Miltä häpeä tuntuu? Kauhealta. Kun mulla liittyy ulkonäköön, niin se on kamalaa. Vaikuttaa mun elämään aina. Joo, se on häpeä. Yleensä on semmoinen, että sitä vähän menee oma itsensä, että miettii tekosia tai sanoja. Häpeä tuntuu nöyryyttävältä. Häpeä saa välillä, mutta aika polvilleenkin. Häpeä saa mut toimimaan välillä järjettömästi. Häpeä on väsyttävää. Häpeä ilmenee meissä monin eri tavoin. Saatamme jättää asioita tekemättä, kokematta ja yrittämättä, koska hävettää. Häpeän jättämä varjo voi pimentää meistä ominaisuuksia, jotka ovat olennaisia identiteettimme luomisessa ja estävät meitä tekemästä asioita, joista nautimme ja voimaannumme. Häpeällä on valtava voima. Mitä sinä häpeät? Lihavuus. Se. Mä häpeän sitä mun omaa avuttomuutta, joka tulee sieltä mun lapsuudesta. Mä häpeän sitä voimattomuuden tunnetta. Mä en pysty vaikuttaa siihen asiaan mitenkään. Se on ja pysyy. Onhan näitä semmoisia tiettyjä asioita. Mutta ei nyt sille tulee sanottua aina vielä semmoista, että ei niinku tule ajateltua, että tulee vain sala yksi, kaksi suuhun. Sitten jälkeenpäin, että ai pitää. Tois pitää olla sitten vastattu, että hei, anteeksi vaan, että en mä tarkoittanut.